Morjesta. Maanantai puoli päivä ja lähdetään tonne Jomptienin rantaa ja ei oo pitkä aikaa tehtykään täältä mistään kadulta dronevideon ja ajattelin nyt sitten vaihteeksi tämmösen tai mikään dronevideo kuin katuvideo droneella. Mä otan tuolta kuvia jossain vaiheessa tähän. Varmaan tähän samaan. Joo, vähän ollut tommoista köhää tuolla liman kurkus kiinni ja ei perkkulle meinaa lähteä irti millään. Pientä ruuhkan poikasta. Ei tää muuten mitään, mutta jos koottereita tulee täältä autojen väleistä, niin kyllä varo. Joo, sit ollaan tässä Pattaya tai South Pattaya roadilla. Tosta on oiko tietä tosta Tukkomin takaa. Pientä. Joku voi sanoa ruuhkaa, mutta joku kun katsoo näitä videoita, niin sanoo, että ei tää mitään ruuhkaa ole. Se on ihan sujuvaa liikennettä, niinhän tää onkin. Ainakin skootterilla. Autoilla voi vähän kestää se liikkuminen täällä, kun on sit noita. Noi tässä on mun kakkos second roadilla on. Työmaita vähän ja joo, mennään tästä tän Tukkomin vierestä. Kujaa tonne kolmoselle oikeastaan, se on päästään parit liikennevalot ohittaa. Helkkarimuisia pomppuja tänne tehty. Hidasteita ne on, niin oikein todella hidasteita. Tää on kunnolla heiva. Toi jos mennyt tonne, mut eihän me sinnekään ja toi ei tuu tuo tänne, kun tää skootteri on taas tieli. Suoraan hänelle ei se oo pääse, vaikka on 3 metriä auton kummankin puolen tilaan. Tää on tätä normaali Thaimaata tämmönen. Tuosta pääsis tuolta ohitte. Mä menen täältä kautta ohitte. Ja tos koko ajan päässyt. Siinä oli edes rouva. Heiti. Edessäni ei päässyt kiertämään. Mutta eipä tää kyllä mitään kiirettä. Muuta aukko aika. Se peilit taas säätynyt vähän yöaikana. Porukka on kulkenut läheltä skootteriin. Joo, maanantai päivä ja rantsuu jompparille menossa. Joo, oikeastaan tästä näitä pikkukatuja tohon kolmoselle. Siit sitten taprajaa pitkin. No yksi jäi sit siihen. Mä pääsen täältä takaa. Just sopii. Tullaan kolmoskadulle. Tänään on kiva päivä tämmönen. Täällä
vähän päälle 30 olla lämpöä. Ja täälläkin on liikennevalo ruuhkaa, mutta en tosta varmaan haluat tää päästä. Niin yksi auto ja sitten väliin. Ja ikuhanaa. No. Kuusikymppi on rajoitus. Katsotaan, onko ratsia. Tässä on tässä sillalla kahteen suuntaan ollut monet kerrat, mutta nyt täytyy sanoa, että ei varmaan kuukauteen ollut kertaakaan. Vähän ne lomilla kaikki tässä kohtaa. Niin tässä kohtaa on topattu monet kerrat. Jaha, jos hän tulee siitä. Vähän vaikea, että välillä menee. Tämä on olevina hyvin helppoa. No. Voi vähän kamera suhista, mutta pukkaa. Punaista pukkaa, joo. Joo, sieltä oikealta tulee Puthameen suunnalta porukka. Vihreille vasta. Sitten ollaan jompari linja-autoaseman kohdalla. Se on liikennevalo, kun tuli just vihreät näköjään sinne. Vähän tökkii tässä. Siinä on säiliöauto. Ja vihreät suoraan oikealle päästään. Just loppuu. Numero tippuu tuolta vihreästä. Joo, päästiinkin tosta valoista suoraan.
jäädä odottelemaan. Joo, se oli toi Täprä-jakka, tultiin alas tuolta ja tullaan kohta sit tota... Kohta siinä... Ranta, Jompparin rantakadulla. Joo, sit ollaan Jompkin rantakadulla. Mulla on uusi paikka, missä mä käyn tossa tota... No. Se on menossa sinne. Ennäkkäin sieltä. Joo. Joustavuutta tarvitaan, eikä torvet soi, ei soi. Tää melkein kun täällä joku torvee soittaa, niin se on joku eurooppalainen, kun tykkää, että minä ja sun kuuluu väistää ja sä et tuu sieltä, mä menin ensin, vaikka viikon saisin odottaa. Joo, ja täällä ei ole semmoista mentaliteetti ollenkaan. Mulla on uusi paikka täällä. Tuolla on niin paljon noita venäläisiä tuolla alkupäässä tota... Alkupäässä rantaa. Ei viitti sieltä mennä. Joo, aletaan olemaan pelipaikoilla. Päivän ranta. Sillailu. Tuohon skootteriparkkiin. Joo, katos onkin tullut lehdistä. Puista lehti alas vaikka kuin paljon. Syksy aikaa. Täällä onkin muutama rantapaikka tosta kiinni. Toi missä mä olen ollut, niin se on näköjään auki. Tässä. Kypärät. Yhden tuolta. Käydään. Käydään hakemasta aamupalaa tosta. 7-11. Tässä on vastapuolella 7-11 ja sakissa vaikka jotain popsittavaa. Ja ranta. Tavarika. Pakasteena. Mitäs tää on? Siinä on patkapau. Patkapau muu. On se hyvä. Savadika. Can you hit?
tämän mikron kautta, niin se on lennon. No niin, sitten on aamupala. Lämmitettynä. Täällä ei olekaan mikään kiire syömään mitään kiirettä syömään, kun täällä on niin lämmin, niin sapuska pysyy kyllä lämpimänä. Voin tässä katuvarsa grilliltä saa päivällä vielä hakettu lisää, jos jotain tarvii. Jotain muuta. Joo, täällä on aika hyvin tullut lehti alas noista puista. Kova homma pitää paikat puhtaana. Savadikap! Tis. No. Pyyhkeet paikalliin. Give me one number. Vesitilaukset vielä. Joo, tämmöset tänne, että pitäis vähäksi aikaa seisiä istumaan. Joo, sit tossa aamupalaa. Patkapau muu. 45 patia lämmitettynä. Nam nam. Tää rannallakin porukkaa maanantai-päivällä. Ei paljon, jonkun verran. Sit vaat sillä lailla ja otetaan aurinkoa, ihmetellään. Napit korvilla Radio Novaa kuunnellaan tässä. Täällä on kello 1:15, niin se on Suomessa sitten 8:15. Hyvää huomenta vaan sinne. Aika hiljainen tämä maanantaaamu täälläkin, täytyy sanoa, mutta jotenkin vaan nauttii tästä ja niin kauheita menee. Onhan tässä näitä ihmisiä jonkun verran ympärillä. Aika rauhallista. Merivalvonta. Paatti menee tuolla hiljaksi. Ajelevat siinä edestä kanssa. Tämmöstä. Jatketaan tähän ajan päästä. Jos tässä tulisi jotain ohjelmaa tähän rantaan, niin pitää päädyttää nyt maanantaisiin paljon uutta. No niin, sit lähdetään kotia päin. Maksetaan tuolit ja vedet pois ja käydään tossa varmaan vielä. Okei! Venti okei. Kokunka? Joo. Tuoli on 50 patia. Vesi on 20 patia, mutta mä olen aina 80 antanut siihen 10 pati tippi. Mukava henkilökunta tossa.
nuoret kaverit. Joo, eilenkin tuossa takaisinpäin. Niin menen tuon JP-hausen kautta ja joo, JP-hausen kautta ja katoin, jos siellä on ruisleipää myynnissä. Ruisleipää, joo. Monitori paikalleen. Kypärä ja aurinkolasit on tuolla vielä. Pistän ne vasta sit tossa, kun vähän matkaa mennään. Joo. Sitten takaisin kämpille. Ihan hieno päivä, rauhallinen päivä tämmönen maanantai. Täällä on tosiaan, kun on vähän tai sinne rantaa vähän kauempana, että on ihan tossa keskustassa. Siellä on jonkunkin verran rauhallisempaa. Tänne kun tulee tänne lähelle tätä rantakadun alkuun, niin täällä on tänä päivänä niin paljon porukkaa, joita venäläisiä on täällä tosi paljon. Ennen oli vaan tuolla lähinnä niin kuin tuolla Pratamnakin rannalla, mutta nyt täällä on niin paljon sakkii parhaallaan. Paikat täyttyy hiljaksi ja kiinalaisia ryhmiäkin on, niin kuin tässäkin katsoin, niin rantaa ihan täyteen porukkaa siinä. Siinä on tosi paljon väkeä. Vaikka eilen kun oli sunnuntai, niin olisi ollut vielä enemmän. Täällä esipäivällä niin merkitys ole. Tästä oikealle toi soi nelonen. Jonttieni soi neloskatu. Tulee hedelmäkioski vasta. Joo, täällä on JP-hausella, täällä on tekevä ruisleipää ja lihapierakoita ja savustaa kinkkuukin vielä. Mikä on tosi hyvää. Katsotaas, mitä täältä. Savadika. Savadika. Have you ruisleipä? No have kinkku. When you have ruisleipä? Tomorrow. Wednesday. Okei. Okay. Joo, ei ollut. Ei ollut ruisleipä keskiviikko. Kinkku olisi ollut kyllä. Oh, otas tästä sitten ruisleipä taas. Mennään täältä tohon Vitoskadulle ja katsotaan, kummonen ruuhka on Immigrationissa. Viisumitoimisto. Onneksi ei tarvi itse asioida siellä, nyt ei ole mitään asiaa. 90 päivää kun tuli täyteen, niin silloin kävin tossa koittaamassa sen tai tekemässä semmoisen ilmoittautumisen. Joo, niin oikein sen verran toppii tähän. Näette tonne. Otan saman tien kypärät tuolta penkialta. On siellä ihan kunnolla jono. Kello on 3:05.
5:45 ja jono on. Elikkä turisteja on paljon. Haetaan extensionia. Joo, nyt on kypärät päässä. Jatketaan. Jatketaan matka. Mennään tohon. Jumpparin kakkoskadun. Kakkoskadulle ja siitä painetaan kämpille Soi Puakaalle. Ei se mitään. Korotellaan vähän. Joo, nyt ollaan Taprajalla. Tästähän pääsis menemään, jos ajais tonne vasemmalle ensin. Kun punaisissa on, niin aina saa kääntyä vasemmalle. Sittenkin suukäännöksiä ja jatkais tuolta. Nyt kuitenkin niin lyhyt aika, niin odotellaan. Keskitetään vähän kameraa välillä tosta. Joo, Tapraja. Katu alkaa niinku tosta. Ja tähän päättyy Zomtienin kakkoskatu. Huomaatteni kypäriin. Täällä ei juurikaan ihmisillä ole. No nyt ei ole kyllä ollut. Tuossa aiemmin juttelinkin. Ei varmaan kuukauteen ole yhdessäkään ratsiassa ollut. Joutui varmaan kuukausilaita. Eikä kyllä ratsiat näkynytkään. Paitsi joku sanoi, että jossain oli ollut ratsia. Joo, kohta taas mennään. Numerot tippuu tuolla. Punainen loppuu ihan justiin. Seuraavia punaisia sitten. Joo, ei oo tota... Ei oo vihreätä aaltoa nyt. Välillä on vihreä aalto, että saa mennä täällä ihan kaiken rauhassa.
vahtaa menemään. Skootterilla sujuu kyllä liikenne täällä ihan hyvin, ei ole mitään ongelmia liikkumisessa. Senkin jalankulkijat menossa ne on punaisia suoraan, vaikka tulee autoja. Ne kauheasti välitä, mutta tietysti autoilijat väistää. Ja sitten kun siihen sattuu joku rattijoppo kohdalle, niin voi olla käynyt siihen vaikka alle. Tämä on varmaan täällä maassa, kun kaikki tietää sen, että täällä on kaikki juoppoja, kaikki joukot. Täällä hiukan tarkemmin katsotaan semmosia poikkeavasti liikkuvia. Vältellään, väistellään niitä. Itsekin tossa aina kun tulee autoja takaa, niin vähän seuraa mitä niistä liikkeet. Kun siellä kuskin päät pyörii siellä kabiinissa. Vaikka näissä on niinku tossakin just kun katsoo, niin on niin tummat lasit, eihän tonne mitään näy. Sitten mennään. Seuraavat punaiset. Ah, näitä punaisia valoja kyllä riittää. Tänään. Mutta eipä se mitään haittaa, kun ei mihinkään vielä. Low battery ilmeisesti alkaa kamerasta akku loppumaan, mutta eihän se mitään haittaa. Jos se loppuu, niin loppuu. Ja kiitoksia taas, kun olette seurannut videoon ja pistäkää kanavaa tilaukseen. Niin